tultiin. Kaupunkiin siellä olikin juhlat. Presidentti oli kaikille lähettänyt sähkö ja kutsukortti sen syntymäpäivät ja kaikki tanssi trokkia ja huppaa. Aikuiset ja lapset, nyt rokkaamahan. Rock and roll saa kaikki tanssimahan. Kaikki myöskin tanssivat innoissahan. Kaduilla ja teillä soitetaan rockia. Rock myös huvitti suuresti kokkia. Sekä myös miestä, joka katseli lokkia. Ihmisiä täynnä on ihan jokainen tie. Rock and roll kaikki mukaansa vie. Onko se tanssi, mikähän se oikein lie? Lapset huutaa rock, äiti myös sanoo rock. Isäkin murahtaa rock, koirakin haukkuu rock. Johan nyt kumma, kun poliisikin tanssii, palomies ja presidenttikin. Siellä oli leipurimestareita, palokuntia, poliisia, jotka ajoi autolla ja näytti vilkkua. Ja sitten kaikkien keskellä niin presidentti tanssi hurjimmin rockia, vaikka se on kalju, niin se tukka ei voinut heitä.